Hyvä, mutta hei, Lehtisen Lauri, mitä kuuluu? Off-season alkaa olemaan pikkuhiljaa taputeltu. Onko mennyt offarilla kaikki hienosti? Kaikki on mennyt oikein hyvin. Ekaa käytännössä tämmöinen niin kuin täys harjoituskausi mulle. Et viime vuonna oli se loukki ja intti ja sitten onkin ollut koulussa aikaisempina vuosina. Et on ollut kiva nyt keskittyä ihan vaan reenaamiseen. Joo, sitä mä tuossa niin rupesin muistelemaan tuota sun viime vuotta, että se oli aika rikkonainen niin kuin moneltakin osin, mutta nyt on niin sanotusti ehjää kautta luvassa, mutta ei mennä ihan vielä siihen, vaan puhutaan enemmän tuosta sun offarista. Mitäs offarilla on nyt treenailtu? Onko jotain ollut jotain tiettyä pääpainoa vai mahdollisimman paljon ja kaikkea? No aika paljon kaikkea, ei mitään niin kuin ihan erityistä niin kuin fokusta. Ehkä noin rystynepit, niin niitä on vähän painettu enemmän kuin se ei nyt mikään ihan älytön vahvuus itsellä ollut, mutta noin niin kuin muuten niin aika semmoista tasasta niin kuin kuuluukin. Miten sitten hei tuossa viime vuonna tosiaan, kun sulle sitä loukkia tuli, oli niin sanottua sormiprobleemaa siellä ja sä joudut muuttaa vähän tekniikkaa. Onko sä saanut nyt niin sanotusti uuden tekniikan treenattua hyvin sisään? Joo, ei siis periaatteessa tekniikassa ei ollut mitään, että se oli vaan se ote, mikä pitää vaihtaa. Et otin sen keskisormen pois sieltä rimmistä silloin viime keväänä, mutta ei se ollut, se oli sellainen parin viikon homma ja sitten se oli sillä hoidettu, että loppujen lopuksi aika easy. Ehkä se mikä siinä oli haastavaa oli se, että oli semmoinen, nyt ihan tarkkaan muista, joku 4-5 kuukauden tauko kokonaan heittämisestä, niin ehkä se oli se niin kuin isoin haaste siihen viime kauteen valmistautumisessa. No joo, sitten viime kaudesta tosiaan sun se intti siellä häiritsi pahasti tätä lain harrastamista. Mä tuossa kävin kattelemaan vähän sun viime vuoden statseja, ja mä silti olin erittäin niin kuin hämmästynyt siitä, että kun mä avasin tuon sun PDG-sivun ja kattelin sillä lailla, että sä et montaa kisaa ehtinyt pelata mukaan, mutta ehdit sä kuitenkin aika monta kisaa, ja sitten kun katsoo sun tuloksia, niin olihan se kuitenkin aika solidi kausi, vai mikä fiilis sulla jäi viime kaudesta? No oli joo, että kyllä niin kuin tilastojen puolesta niin varmaan paras kausi, mitä mulla on ollut, että loppujen lopuksi niin no sen kevään mä missasin, että Intian aikana taisin 2 kisaa pelata siinä toukokuun puolella. Että käytännössä et perussuomalaisen tai eurooppalaisen kauden pelasin, kun harva kuitenkin sen kevään siellä Jenkes viettää. Että sen mä missasin, mutta muuten ihan niinku normikausi. Ja näin niinku lähtökohtiin nähden, niin kyllä niinku oikein tyytyväinen saa olla viime kauteen. No, voisin sanoa, että voi olla erityisen tyytyväinen, koska kyllä tässä on nähty pelaajia, kello on ollut myös noita armeijan velvoitteita ja muita, niin en mä kyllä keltään silti noin solidia kautta siihen niin kuin nähnyt, että sullakaan kuitenkin treenit jäi aika tiukille ja totta kai tuommoinen, kun ei pääse sitä normaalia arkea elämään, niin varmasti vaikuttaa. Kyllä, mutta kyllä se mä osaltani ajattelen, että se armeija oli tavallaan mulla pelastus siihen kohtaan myös. Että mä tosi myöhään tein sen ratkaisu joulukuun puolessa välissä, mä sinne laitoin viestiä, että pääsikö nyt tammikuussa inttiin ja sinne pääsin. Et tarkoitus oli sitten mennä myöhemmin ja olisi urheilukouluun hakenut, joka olisi sitten ollut vähän niin kuin parempi tavallaan Friban kannalta, mutta sitten kun ei tosiaan niin kuin pystynyt reenaamaan, niin se oli hyvä, että oli jotain järkevää tekemistä sitten se puoli vuotta viettää. Joo. Mites puhutaan hetki puttaamisen ihmeellisestä maailmasta, koska sä tässä vähän sait somea kohautettua frisbeegolf-kansaa tuolla pienellä 50 puttia 9 metristä meiningillä. Mistäs tämä ajatus lähti? Oliko se siitä vanhasta legendaarista Paul McBettin videosta, mistä tämä idea tuli? Oli, että sitä mä pienen ikäni aikana katsellut säännöllisin väliin ja jo ihmetellyt, että miten toi mahdollista, niin sattui nyt olemaan sen verran kiekkoja löytyy, että pystyi sen niin kuin itsekin toteuttamaan, niin oli pakko oli kokeilla. Niin, että se on ollut siitä kiinni, että ei ole vaan ollut kiekkoja tarpeeksi, että se olisi se voinut tehdä jo aikaisemminkin. Niin on se vähän tyhmä, jos ne joutuu siinä välissä hakemaan, ei se ole sama. Että kyllä se pitää niin kuin samalla kertaa. Joo, mikä se oli tuon projektin jälkeen fiilis sit, kun sä sait, no näähän tähän onnistui. Tuliko sellainen, että pitää lähteä seuraavaksi ottaa lisää metrimääriä vai otetaanko lisää kiekkoja?
Niin, no periaatteessa se ei ihan onnistunut, että Niin. toiseksi viimein tuli siitä keskellä tulos. Joo. En mä sitten, se ei kuitenkaan reenin kanta, mikä ihan älyttömän hyvä toi systeemi on, että vedetään tuolleen sarjatulella 50, niin sitten mä jätin siihen ihan hauska oli sitä kokeilla. Ei se ihan ykösläkär voi, ei nyt mennyt, että voin kyllä sen sanoa. Niin, että muutaman kerran joutu ottaa alusta. Joo, kyllä. Sitten mä vähän kokeilin kanssa erilaisia etäisyyksiä ja sitten mulla ei sitä ei ole Instagramissa, on mulla TikTokissa, kun mä pistän semmoiseen latitudeen kapeeseen koriin, niin laitan 30. Okei. Niin sitä kanssa kokeilin. Se kannattaa käydä katsoa sitä enää. Okei, täytyy käydä katsomaan. Mä oon niin eläkeläinen, että mä oon niin huono ton TikTokin kanssa, mutta täytyy käydä oikein itsekin metsästämässä se sieltä ja ihmettelemässä. Mites muuten toi puttipeli, sehän on ollut sulle aina semmoinen niin kuin vahva osa-alue, mitä tuolla on sun pelejä päässyt seuraamaan. Et siinä on semmoinen, kun sä astut siihen putterinkin, niin se Lehtisen tunnettu katse kohti koria, niin yleensä silloin tietää, että nyt kohta helisee. Joo, toi on jännä, kun aika moni sanoo ja nyt teki viime aikoina niin jotain kanssapelaajia. Sama Juulerille, jos puhuttiin noista puttistatseista, mikä oli viime viikonloppuna. Ja taisi olla Samuel Hänninen, ja kun mä jotain valitin sinne, että ei oikein putti kulkinut reeneissä. Sitten sillä että aina sä vaan valitat, mutta silti se niin kuin menee. Sitten loppujen lopuksi katsottiin niitä viime kanssa statseja, niin taisi olla mulle joku pikkusen päälle 80% se rinki ykkönen. Se ei mikään ihan älytöis ole. Mä en tiedä, mistä mä oon saanut ihmisille sellaisen käsityksen, että mä oon niin kuin hyvä puttaamaan. No, ihan ok on kyllä joo, mutta kyllä se niin kuin, en niin kuin itteeni näe niin kuin hyvänä puttaajana. Ja varsinkin se tunne, mikä mulla on, kun usein kun menen puttaamaan, niin on kyllä kaikkea muuta kuin hyvä. Et kyllä siihen niin kuin, on kanssa laittu nyt tunteen sisään, että se olisi pikkusen rennomaan olosta nyt tulevana kautena. Okei, no eli se on jotenkin jännä. Mä jatkan vielä tuohon, että se jotenkin putissa on niin kuin kaksi eri tavallaan asiaa, että se tuntuu hyvältä ja menee sisään. Jotenkin tuntuu, että ikinä ne molemmat ei niin kuin mätsää, että se on aina joko tai. Joo. No siinä on varmaan, kato, sulla on, sä oot naulannut aina ne tärkeimmät putit sit taas ja ne näyttävimmät putit sisään, niin sitten on ihmisille jäänyt se kuva. Koska niin. Kyllä mulla on semmoinen kuva, että sä oot niin kuin ihan älyttävän hyvä puttaamaan. Missä sulla siellä sitten, onko sulla itsellä, niin kuin, missä sulla yleensä tulee missään sitten siellä kympiringissä? Onko sulla jotain niin kuin tiettyä etäisyyttä tai jotain, missä se tavallaan selkeästi korostus? Ei mulla ehkä semmoista erityistä, että joskus vaan on semmoisia ajanjaksoja, kun se vaan tuntuu niin kuin todella epävarmalta. Ja no kyllä mulla niin kuin yksi EM-pronssimitali jäi viime kesänä saamatta, kun viimeisellä väylällä pistin 3,5 metristä ohite, että tommosia pikkuhassutteluja on kyllä käynyt. No, mutta nyt siihen on laitettu lisää efforttia, ja kyllähän se frisbeegolfissa tuntuu olevan kuitenkin, että se putti ratkaisee aika paljon. Oot sä itse sitä mieltä, että siellä ne tavallaan ne isoimmat virheet voi tapahtua? No, joo, kyllä tavallaan, että joka väylä joutuu kuitenkin sen putin laittaa koriin, niin kyllä siinä, niin kuin, siinä on tavallaan, tai että hyvä ja huono puttaa ja ero kierroksella, niin se on ihan valtavaa, että kuinka monta strokkia siinä jää tavallaan väliin. Mennään vielä vähän takaisin tuohon edelliseen kauteen 2023, ja mennään sinne semmoiseen tapahtumaan kuin Worlds. Muistatko semmoista tapahtumaa? Siellä palataan vielä oikein tarkasti kierrokselle 3, jossa sä painoit koko viime kauden Suomen kovimman reitatun kierroksen 1089. Kerro meille vähän siitä kiesistä, mitä siellä niinku tapahtuu? Muuta kuin hyviä asioita joo. Pelkästään. Joo, no taisi olla vielä 1091 lopullinen. Okei, joo. Eli ihan väärin muista. Mutta joo, se oli siellä mettäradalla. Mä en ihan niin kuin hirveän tarkasti muista, kun siitä on jo aika pitkä aika, mutta aika hyvin niin kuin lähti kierros liikkeelle ja sitten jossain puolivälin kohdalla tajusi, että tämähän menee aika nätisti. Ja sitten ehkä loppukierroksella oli muutama sellainen aika tuurinkin paikka, että mä muistan yhdellä par nelosella avaus ja ok, sitten kakkoseet oli joku sellainen 50 foreneppi. Sitten mä heitin sen siihen ihan ekaan puuhun.
Ja sitten se jotenkin niin kuin kikka se liiti jonkun ihan metä läpi ja jonnekin femmaa. Et kyllä siinä pikkus oli myös tuuria mukana. Mutta joo, hyvä kierros oli. Ja sillä kierroksella en hirveästi puttaamaan joutunut, sen verran muistan kyllä. Että aika semmoisia vitosen kutosen putteja pääsi joka väylä laittaa. Mitäs muuten se kisa, sähän olit paras suomalainen siellä koko kisassa 13, sitten loppujen lopuksi se on kyllä Wörthsissä hälyttömän kova suoritus, ja mietitään taas just tota sun viime kautta, että kun sä et pystynyt ihan tekemään kaikkia niin sanotusti täysillä, niin mitkä fiilikset jäi tuosta niin koko Wörthsistä viime vuonna? Oli kyllä oikein jees, ja mä tykkään Vermontista niin kuin osavaltiona tosi paljon, että varmaan yksi lemppareista, mitä on ollut, ja ne radat oli erittäin jees, ja jotenkin se koko kanssa mä siellä olin joku puolitoista viikkoa, niin oli kyllä oikein mukavaa aikaa, ja kelit oli jees, ja näin, ja peli kulki ihan hyvin, varsinkin loppua kohden, niin kyllä hyvät muistot on siitä reissusta kyllä. Tää tulee yleisöltä kysymyksiä, tää on itse asiassa stämppitaiteilija Käntsiltä tulee tällainen kysymys, että kaikissa sun signature-kiekoissa on upeat stämpit, varsinkin nuo Cobra-grafiikat on timantteja. Onko noiden käärmekuvien takana joku tarina? No nyt toi käärme on kyllä jätetty nyt ainakin toistaiseksi taakse, että nyt on pyritty pikkusen erilaista teemaa, että viime vuonnahan mulla oli se Explorerissa se meloja vai soutaja, mikä lie siinä kajakissa, mutta ei siinä käärmeessä sinänsä, että silloin ihan ekoja signaturikiekkoja, kun Lattarin kanssa tehtiin, niin oli kaikilla joku eläin, ja sitten mä päätin, että käärme se on, en tiedä mistä sai semmoisen ajatuksen. Niin, että siellä ei sen isompaa tarinaa sitten kuitenkaan ollut. Ei siinä kyllä, joo. Mikä nyt ottaa pettymys, että ei ollut mitään merkityksellistä tarinaa. Sä olisit voinut keksiä siihen nyt. Käärmepureskelut kierroksella, niin. Me voidaan tämä editoida vielä, keksitään tuohon joku tarina päälle sitten niin kuin jälkikäteen. Mut palataan vielä hei tuohon viime kauteen. Tosiaan sullehan tuli sieltä kaksi A-tierin voittoa Nokia, ja sitten sä paukutit Tyynen voiton toista kertaa putkeen. Tosi kovia kuitenkin voittoa viime kaudelle. Kyllä, ja ne oli siihen suht alkukauteen kuitenkin, ja että ne oli vähän epävarmoinen mun ekat kisat, niin varsinkin se Nokian voitto, kun oli eka, niin se tuntui kyllä äärettömän hyvältä, kun oli vähän kuitenkin sellainen epäluottamus loukin jälkeen ja tauon jälkeen, että miten tämä peli nyt kulkee, niin se Nokian voitto oli kyllä semmoinen hetki, että ties, että ehkä tästä pelistä vielä voi jotain tullakin. Ehkä tätä lajia voi vielä vähän harrastaa eteenpäin vai? No ei nyt sentään, mutta se oli semmoinen helpotuksen hetki kyllä. Joo. Kyllä se varmaan tuommoinen, säkin just, että kun on ollut sulle toi viime kausikin tuommoinen haasteellinen, niin kyllä varmasti on vähän kysytty luonnettakin sulta, että sä oot joutunut niinku miettimään paljon. Onko tullut semmoisia niinku synkkiä hetkiä, että perkele, tästä ei tule yhtään mitään tästä hommasta, vai ootko pysynyt koko ajan positiivisena? No kyllä mä muistan sen yhden hetken, kun mä viime keväänä menin ekoja kertoja heittämään sulle nurmikentälle. Mitä ekoja se olisi ollut, varmaan huhtikuuta. Ja mulla oli vaan puttereet tietenkin siinä. Sitten mä pystyin heittämään semmoisia 50 metrin heittoja. Muistaakseni heitin 12 ja sattui ihan järkyttävästi tuon sormen edelleen. Ja siinä kohtaa mä olin silleen, että tuliko tämä niinku oikeasti tässä. Että kyllä se aika synkkä hetki oli. Mites tommosesta sitten, miten sä oot aina saanut kerättyä kuitenkin itsestä tommosen jälkeen? Onko se sitten vaan, että nyt ei auta kuin kuntouttaa ihan jäätävästi, että kyllä tämä tästä lähtee taas kulkemaan? Joo, se oli jotenkin tosi jännä, että kuinka niin kuin nopeasti se sitten loppujen lopuksi lähti paranemaan. Että ennen Talin Pro Touria mulla ei ollut yhtään niin kuin kenttäreeniä, että mä pelasin käytännössä vaan kierroksia sen takia, että toistot pysyisi niin kuin alhaisena. Ja kierroksilla tavallaan ne toistot on kuitenkin laadukkaita. Ja näin. Ja olisiko mulla ollut joku 5-10 kierrosta ennen Tallinn Pro Touria. Ja sitten se jotenkin niin kuin, pikkuhiljaa lähti sitten paranemaan. Ja
sen silloinen valmentaja just sanoi sitä, että ja sen, mikä on oppinut myös tässä viimeisen vuoden aikana, että aina kun tulee niin kuin kipua johonkin paikkaan, niin se ei aina ole semmoinen niin kuin merkki, että nyt pitää niin kuin lopettaa ja pitää taukoa, vaan että semmoinen pienen kivun kanssa niin pystyy niin kuin treenaamaan ja sitten se jotenkin vaan lähti sitten pois. Se oli jotenkin tosi outo, että miten se sitten lähti. Mä muistan talissa mulla oli vielä niissä kovissa driveissa oli jonkin verran tuossa sormessa kipua, mutta sitten se alkoi virroossa olla jo ihan ok. Aika hyvin meni se kuntoutus kyllä. Eli ei muuta kuin lisää töitä, niin kyllä siitä helpottuu. Niin. Tai toi ainakin meni niin. Mites nyt, hei, just sä puhuitkin tuossa vähän, että oli toi, eikö se nyt ollut tämän, niin kuin, tämän off-seasonin tavallaan viimeinen maajoukkueleiri, mikä tuossa nyt järkkäiltiin. Mikäs fiilis sulla on ollut siitä maajoukkuetoiminnasta? No on se ollut jees, että on päässyt näkemään kavereita ja sitten siellä on Joonas ollut koutsaamassa ja hyvät ruuat on ollut tuolla Eerikkilässä, niin mikäs sen parempaa. Onko siellä tullut jotain uusia aha-elämyksiä tuossa maajoukkueporukassa, niin että onko löytynyt esimerkiksi tekniikkaa joku juttu, että hei, tämähän voisi mulla toimia tai jotain muuta, kun te siellä keskenään kuitenkin pääsitte touhuumaan ja treenaamaan? Joo, kyllä varmaan aika monella on tullut ja mullakin niin viime viikonloppuna niin semmoisia pieniä juttuja kyllä tuossa tekniikkaa oli. Yksi oli semmoinen, että mietittiin, että millä sormilla niin kuin puristaa kiekkoa kaikista eniten ja niitä kun vähän kokeili ja muokkailtiin, niin siinä sai kyllä vähän uusia ajatuksia. Tuo on just hyvä, kun suuri osa kuitenkin itsekseen reenaa, niin pari kertaa talvessa, kun käy tolleen kimpassa, niin saa kyllä uusia ajatuksia. Niin toi varmaan just toimii tosiaan siihen, että sieltä tulee, kun vähän muut alkaa tuomaan niitä ideoita, sit kun on tosiaan coachia ja kaikkea muuta siinä paikalla, ketä vähän neuvoo tai tulee jotain uusia juttuja, niitä aletaan tutkia. Kun sä oot yksinään siellä pimeässä hallissa treenaamassa, niin harvemmista siinä rupeaa ihan liikaa miettimään sellaisia asioita, mitä se taas voi tulla jostain ulkopuolelta. Kyllä just näin, että semmoisia uusia ajatuksia avaa kyllä. Ja sitten kanssa noita niin kun, varsinkin lajitreeneissä tavallaan semmoisia uusia harjoitteita, mitä pystyy niissä omissa treeneissä käyttämään, niin sen on nähnyt kyllä niin kun tosi, tosi hyväksi, että semmoisia on siellä tehty. Mites nyt sitten, kun aletaan kääntämään katseita tähän tulevaan kauteen, ja sähän tosiaan tuossa teit Lattarin kanssa jatkosoppari. Onko tämä nyt sitten viides kausi, kun sä oot Lattarilla? Kyllä, taitaa olla joo. 2020 oli eka vuosi. Et sä oot nyt ilmeisen kotiutunut Lattarin porukkaan. Onko siinä jotain erityistä, miksi sä oot tykästynyt siihen valmistajaa? No kaikki on toiminut tämän nyt 4 vuoden aikana äärimmäisen hyvin, että ei mulla ole niinku mitään syytä minnekään vaihtaa. Niin, no mitä sitä niin sanotusti hyvää vaihtamaan, jos kaikki kyllä toimii, joka suuntaan soppari on hyvä, niin mitä sitä sitten muuta miettimään? Tässä nyt kuitenkin frisbeegolf-maailmassa aika paljon, ja varsinkin taas, no mä sanoisin, että nämä 2 vuotta on ollut nyt aika mielenkiintoisia tuolla sopimusmarkkinoilla. Varmaan kasvaa tämä kokoaikainen hype. Seurasit sä tämän vuoden tätä sopparihypetystä, mikä tässä tammikuun ja joulukuun aikana pyöri? No kyllä sitä tietenkin niin kiinnostaa, että missä tallissa pelikaverit pelaa. Kyllä, se tuli seurattu. Tuliko sulle jotain isoja yllätyksiä vai oliko nämä kaikki sulle sitten, kun sopparit julkistettiin, ja sanoit, no kyllä mä nyt nämä aika lailla arvasinkin, että näin nämä menee. No, mä en tiedä mistä se johtui, mutta on niin kuin Väinöllähän oli se joku arvausleikki sillä Instagramissa, että osaisiko se näitä. Ja kyllä mä niin kuin yllättävän hyvin niitä jotenkin pystyy ennakoimaan, mutta toi Niklas Anttilan bluffi oli kyllä aika kova, että sitä en ole saanut arvata. Joo, siitä saatiin. Nikkikin oli täällä kertomassa siitä, että oli vähän sellainen, että hän ei enää toista kertaa tee tuollaista, että oli sen verran raskas bluffi hänelle itselleenkin joita salaisuutta pitämään. Mutta toi on mielenkiintoista, kun meidän laji kasvaa tässä koko ajan, että pelaajat kuitenkin olette niin näkyviä ja kasvatte koko ajan näkyvemmäksi tavallaan, niin mielenkiintoista seurata ja katsotaan nyt, tuleeko Lehtisen Laurilta samanlaisia huijauksia vielä tässä jossain vaiheessa. Saa nähdä. Mutta joo, mitäs nyt sitten tuleva kausi? Sulla tosiaan sinne
niin sanotusti kiertuekortti löytyy, ja mä kävin tuossa vähän sun PDGA-sivuilta kurkkimassa, että onko sun eka kisa nyt sitten se Open at Austin? Ei ole kuin Vako. Okei, sä meet jo silloin, sitä ei vaan no, sit PDGA-sivulla ei vielä vaan näyttänyt sitä mulle. Mutta... Okei, sitä ei varmaankin saa tehty vielä. Joo. Kyllä pitäisi olla ilmo sisässä, ainakin toivottavasti. Niin, että sillä, mitä, no ei siellä sitten, katsotaan, sä oot ainakin menossa sinne. Mutta okei, eli Vakosta starttaa kausi, koska sulla olisi tarkoitus sitten lähteä kohti Amerikkaa? Tämän kuun viimeinen päivä lähden. Että siinä on sitten, onko se tasan viikko vai reilu viikko, mitä siitä sitten tulee. Taitaa tasan viikko olla mitään aikaa, että siellä valmistautuu vähän paremmissa olosuhteissa. Niin, sinne ehkä vähän lämpimämpää pääsee kuin täällä. Mitäs sä nyt meinaat, onko sä muuten käynyt talvella paljon ulkona heittäessä? En ole. Sen jälkeen, kun lumeet tuli, niin 2 kertaa heittänyt ulkona. kyllä se muuten tuolla hallissa, että on niin hyvä siellä reenata, niin ei ole oikein syytä tuonne ulos mennä. No mitäs meinaat nyt sitten, kun sä sinne Texasin auringon alle lähet, niin riittääkö se viikko siellä tavallaan palauttaa ne pihaheittämisen asiat muistiin? Kyllä mä uskon ja mä veikkaan, että mä tässä viimeisen, mitä tässä nyt on reilu kolme viikkoa aikaa lähtöä, niin muutaman kerran käy ulkona pelaamassa. Ja tuolla hallissa, missä ollaan reenattu, niin sinnekin pystyy vähän se omia väyliä rakentaa, että ei se niinku ihan eroa kuitenkaan kuin yö ja päivällä siihen heittämiseen. No mitäs sitten, miltä toi sun muuten tää kausi näyttää? Ootko sä paljon Amerikassa vai tuutko sä myös pelailemaan sitten Eurooppaa? Niin kyllä mä aika paljon Euroopassa pelaan, että toi on semmonen parin kuukauden reissu toi mun jenkkireissu, että mä tuun sitten Champions Cupin jälkeen ja sitten pelaan Kööpenhaminaa ja näitä muita Euroopan isoja kisoja ja sitten MM-meihin lähden jenkkeihin ja sitten loppukausi sen jälkeen sillä mantereella. No niin, eli sua nähdään myös Euroopan huudeilla. Oot sä menossa muuta pelaamaan nyt sen tyynen, kun se pelataan Ruotsissa? Onko sinne menossa hakee niin sanottua triplamestaruutta ja koti? En tiedä, se on vielä vähän kysymysmerkillä. Mutta muuten niin kyllä ainakin noin Euroopan isommat kisat tulee pelattua. No mitä sä näet nyt sitten, kun nyt tulee taas tämmöinen niin sanottu ehjä kausi, että sä pääset, ei ole armeijaa häiritsemässä ja sellaista, niin mitkä sulla on tavoitteet varsinkin tuonne Amerikan mantereelle, että onko siellä, että nyt lähdetään hakemaan sitä ekaa oikein isoa voittoa sieltä? No ainakin se, että pystyisi niinku tasaisesti pelaamaan siellä kärjen tuntumassa, ettei joutuisi semmoiseen ihan konttausmoodiin siellä, että pysyisi peliä semmoisessa niin hyvässä kuussa koko ajan viikosta toiseen ja pystyisi niistä voitoista taistelemaan myös. Mikä siellä Amerikassa, mitä sä oot kokenut siellä, että mikä sulle on siellä ollut niin vaikeinta, että osalle pelaajista se tulee siellä, että yllättää, että okei, täällä on oikeasti nämä väylät on pirusti pidempiä tai tuuli on ihan erilainen kuin Suomessa. Mikä sulla on ollut siellä sellainen, mikä on tuonut eniten haastetta? No ei ehkä noin niin kuin frisbeegolf-radalla olevat asiat, ehkä se enemmänkin, että on kaukaa kotoa pitkä ajan ja ihan erilainen kulttuuri ja tämmöiset asiat, niin ehkä noin niin kuin lähin. Että peli on kuitenkin sama, mitä sillä pelataan, niin ei sinne sen kummoisempaa. Ehkä joskus on ollut aika kuumia päiviä siellä, niin ehkä se, mitä ei ole Suomessa tottunut, mutta on niin kuin muuten, niin aika sama peli se on. Tuoksi sulle tavallaan vaan lisäboostia, kun siellä nyt kuitenkin on ne maailman parhaat siellä, että siellä on taso on niin kuin sitä kaikkein mahdollisimman kovinta, niin tuoksi sulle vaan lisäboostia, kun on tosi kovia pelaajia siinä rinnalla? No joo, se on jotenkin, no viime vuonna mä en siellä pelannut kuin 2 kisan verran, mutta kyllä se jotenkin ihan erilainen fiilis lähteä sinne pelaamaan kuin vaikka Hemman Pro Tourille, että kuitenkin mitä nyt mä pelasin näitä Pro Toureja viime vuonna ja Väinö ja Nikki oli Jenkeissä, niin mä käytännössä olin niin kuin reitingin puolesta ihan ennakkosuosikki melkein joka kisassa alkukaana, mitä pelasin. Niin on se vähän erilainen lähteä sitten sinne pelaamaan, kun ei olekaan enää niin kuin tavallaan siellä ennakkosuosikkien joukossa. Mutta kyllä se semmoista boostia tuo ja
ja kivaakin, että on todella, todella kovia pelaajia siinä vierellä. Täällä otetaan vähän yleisökysymyksiä. Täältä tulee, kenen kanssa Lauri kiertää Jenkeissä? Ainakin näin niin kuin alkuun niin ollaan puhuttu Ruotsin Linus Karssulin kanssa, että sen kanssa vedettäisiin. Ja sitten kanssa varmaan Alberti matkailuauton kyytiin pääsee ainakin jossain kohtaa, että tämmöisiä suunnitelmia on. Että teillä on siellä lattariedustus on niin hyvin, niin siinä on hyvä sitten Euroopan lattaritiimi kiertää siellä omalla porukalla. Just näin. Oikein. Mitä sitten tää tulee toista kysymystä, että mitä mieltä Lauri on tourin muutoksista ja eurotourin muutoksista? Eli tässä varmaan tarkoittaa sitä, että kun viime vuonna oli tosiaan noin kaksi touria, nyt tulee tää, siis Euroopassa nyt tulee tää yksi touri, että onko tää sun mielestä niin kuin hyvä juttu? On tosi hyvä juttu ja varsinkin se, että se mahdollistaa mulle sen, että mä pystyn Euroopassa pelaamaan ja se on järkevää, kun noi DGPT-pisteet kuitenkin aika oleellisessa osassa alkaa olemaan niin kuin jokaisen frisbeegolf-ammattilaisen kautta, niin mahdollistaa myös Euroopassa enemmän pelaata niistä, mikä oli Euroopan Pro Tour viime vuonna, niin niistä ei, oliko se sille nimellä, eikö se ollut? Taisi olla, joo. Joo, niin niistä kun ei niitä pisteitä saanut, niin se hyvä, että niistäkin saa nyt näistä Euroopan kisoista pisteitä sinne DGPT-finaalia kohti. Niin, se auttaa siihen, ja nyt on mielenkiintoista nähdä sitten, että tuleeko myös, tai ketä kaikkia Amerikan hirmuja sitten tulee myös niitä pelailee tuohon noin, niin se tuo tietysti meille Eurooppaankin omaa hypeä sitten lisää. Joo, kyllä mä uskon, että kun niitä pisteitä nyt jaetaan aika avokatisesti täällä Euroopassakin, että oli ne Euroopan eliittikisat, oliko se nyt sillä nimellä kuitenkin, niin niistä kun saa samat pisteet kuin sillä Jenkeissä, niin se on niin kuin monet voi jopa ajatella, että Euroopasta saa niin kuin helpommin pisteitä kuin sieltä Amerikasta, kun taso on kuitenkin täällä heikompi. Nyt jännä nähdä vaikka, että miten tuolla Kööpenhaminassa, että tuleeko ne jenkit sinne sitten pisteiden toivossa. Niin, justikin toivossa. Eihän niitä niille anneta, mutta saavat tulla kattelemaan just sinne. Näin. se on ihan täysin oikein. Mitäs sitten täällä on vielä tämmöinen yksi välikysymys tähän, että Lauri, koska saadaan Hope Premium muovissa myymälöihin? Onko sulla tähän insight-tieto? ei ole insight-tietoa kyllä. Okei, eli tätä vielä ei tiedä, jäädään jännittää, että koska saadaan sitten Hope Premium muovissa. Nyt näköjään täällä mun kamera alkaa jumittaa, mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Mites nyt sitten, hei, mennään vielä sen verran, katsotaan vielä yksi vuosi eteenpäin tästä niin sanotusti, eli mennään vuoteen 2025 ja me saadaan vihdoin ja viimein nämä Worldsit pois sieltä Amerikasta tänne Suomen maalle. Mitäs fiiliksiä se on sussa herättänyt? No on se, kun se uutisen luin, niin kyllähän se hyvä fiilis on, että päästään Suomeen pelaamaan ja Eurooppaan ja Suomen mun mielestä parhaimmille radoille tai parhaimmille kompolle, kun kaksi rataa vaatii, niin ei sitä mun mielestä ihan hirveästi muita vaihtoehtoja ole kuin toi Tampere ja Nokia, niin on kyllä nätti homma. Mites, onko sulla minkälainen fiilis tavallaan siitä, että onko siitä nyt sitten etu tavallaan sulle ja muille suomalaisille nyt, kun pelataan sitten kuitenkin täällä ja teille tuttuja ratoja, totta kai jenkitkin on paljon biistiä pelannut, mutta sitten taas sentterikin on, se on mielenkiintoinen paikka ja mielenkiintoista nähdä, että millainen siitä sitten tehdään, mutta siellä on, se on kuitenkin tunnettu just siitä, että kyllä sun täytyy oikeasti olla siellä pelannut, että sä tajuut vähän niitä väyliä, miten siellä on äkkiä sellaisessa paikassa, että ei ole mitään tekemistä, niin onko siitä isokin etu suomalaisille? Kyllä mä uskoisin, että siitä aika iso etu on. Ja varsinkin se, kun kotimaassa on ihan tutut paikat ja näin, niin kyllä mä uskoisin, että pitäisi olla ainakin. Ja just mä oon tossa tismalleen samaa mieltä, että sentteri ei ihan ekalla tai tokalla kerralla opi pelaamaan, että kun tietää ne paikat tarkemmin, niin varmasti on aika iso etu siinä. Hyvä, mutta nyt mä heitän vielä hetkeksi aikaa pallon tuonne yleisölle, että jos jollain on vielä jotain kysymyksiä, nyt antakaa tulla, niin kysellään Laurilta niitä tähän loppuosiota kohden, mutta mites muuten nyt sitten, sulla tosiaan tässä on 3 viikkoa aikaa lähtöön, aletaanko nyt myös sitten pikkuhiljaa
klousaamaan offaritreenaamista, että ainakin mitä Anttilan Nikke sanoi, että nyt loppuu kaikki salilla käymiset ja muut, että nyt ruvetaan keskittyä sit siihen pelaamiseen. Onko sulla sillä että ei ihan vielä lyödä tota, niin sanotusti salikautta purkkiin, vaan vielä painetaan, haetaan ne lihakset sieltä kuntoon salilta ja muutenkin? No ei missään nimessä, että kyllä niin kuin oma mielipide on se, että jos tässä kohtaa lopettaisiin, niin ei olisi kyllä hyvä ollenkaan, että noita nopeustreenejä tulee tosi paljon tehtyä. Että alkuoffarista niin kuin paukutettiin vähän maksimivoimaa ja nyt pyritään saamaan niin kuin nopeuskin tikkiä. Ja kyllä varsinkin, niin mulla noi puntit kulkee kyllä koko kauan läpi. Että mä oon vähän sitä mieltä, että jos kauan aikaa ei mitään punttia tee, niin se on vähän kuin heittäisi offaritreenit hukkaa. Että pystyy jotenkin ylläpitämään noita voimatasoja ja nopeuksia, niin kyllä mä näen sen niin kuin tosi tärkeänä. Ja nyt täältä alkaa tulee sulle kuule paljon kysymyksiä, otetaan tästä muutama käydään tähän loppuun läpi, että täältä tulee tällainen, kun joko putteri lentää muulla kuin power gripillä, onko tatsilalleen aika tullut? No tosta tatsilalleesta en kyllä tiedä, mutta jo enää viime vuonnakaan en power gripillä heittänyt heittoa, että se on jätetty nyt taakse, että kaikki vedetään semmoisella. Mä oikein tiedä, mikä sen gripin nimi on. Power grip, mutta silleen, että keskisormi on niin suoraan siinä kiekon pois. Eli voi olla, että tatsilalle sieltä alkaa näyttäytymään tulevalla kaudella. Toi olisi muuten aika hyvä tavaramerkki käyttää. Kyllä. Se on ehkä nyt semmoinen, että nyt rupeat ajaa sitä tällä kaudella sit sisään. Kyllä. Sitten tämmöinen kysymys, että hauskin kaveri Jenkkilän kiertueella, joku hyvä tarina Jenkeistä tai joku tervetuloa isoon maailmaan tarina. Onko siellä löytynyt jotain hauskaa tarinaa ja onko tullut semmoista mukavaa kiertoa, kaveri? Just sanoit, että sinne nyt tänä vuonna sitten Carlsonin ja Tamin kanssa tulee paljon kierrettyä, niin onko tullut jo semmoisia storeja? Viime vuonna tosiaan et siellä kauaa viihty, mutta sitä edeltävänä vuonna ehdit siellä jonkun aikaa olemaan. No joo, että kyllä ehkä ne kun Albertin kanssa mä oon aika paljon ollut siinä matkailuautossa, niin kyllä se on jotenkin niin kuin ihan erilaista elämää ja tosi paljon siitä tykännyt ja sen takia on Albertin kanssa nytkin keväällä näillä näkymin menossa joksikin aikaa, niin kyllä ne on jotenkin niin kuin aikamoisia seikkailuja, kun ympäri maata sillä pyöritään sillä. Ja sitten vaikka pitkä siirtymä, niin siinä voi ajaa niin paljon kuin sielu sietää ja sitten lähimmälle parkkipaikalle vaan nukkumaan, niin kyllä se on jotenkin aika käytännöllistä mun mielestä. Ja sitten Planet Fitnessillä käydään suihkussa ja tällaista. Se on tämmöisiä hienoja tarinoita tulee, ehkä mitään niin kuin, joo, mennään sille. Joo, ja siinä on varmaan Albertin kanssa ei ainakaan tylsää pitäisi tulla, että siellä varmaan huumori riittää. Joo, sitten se on hauska. Meillä on ihan oma kieli, mitä me puhutaan. Okei. Okay. Että siitä on jotenkin kehittynyt semmoinen, että me puhutaan vähän niin kuin englannin, viro ja suomen yhdistelmää. Ja se on jotenkin äärettömän hauskaa. Ja sitten varsinkin, jos me ollaan jossain kaupassa. Joo. Ja sitten tulee joku semmoinen tilanne, että ei haluta, että muut ymmärtää, mitä me puhutaan, niin me aika hyvin pystytään niin kuin Suomi-Viro-sanastolla niin kuin kommunikoimaan kanssa. Se on aika hauska. Ai, tästä olisi hyvä saada tulevalla kaudella joku pieni YouTube-pätkä teidän vedätte on kiesi, missä puhutte pelkästään teidän omaa kieltä, niin se voisi olla ihan viihdyttävää. Sitten tällainen kysymys. Mitkä ovat sopivimmat ja mitkä vaikeimmat radat sun pelille Jenkkilässä? Jenkkilässä. Kyllä se ainakin kun tuuli silloin toissa vuonna, kun siellä oli sen koko kevään, niin kyllä se oli vähän semmoista, että käytännössä niin kuin puhutaan Texasin avoimista radoista, että ne oli vähän haastavia. Ja golfkenttäradat ehkä ylipäätään, niin ei ole ehkä mitään mun vahvuusalueita. Mutta sitten semmoiset sopivat hybridit, että joku Jonesboro ja sitten kun oli Champions Cup vielä pelattiin siellä Georgiassa, niin siitä radasta tykkäsin paljon ja sopii ehkä omalle pelityylle aika hyvin. Että tuommoiset hybridiradat on aika jees. Ehkä vako menee turhan tatsiksi. Semmoinen sopiva yhdistelmä. Eli tänä vuonna
se vako tulee olemaan se sun juttu, kun se tatsilalle herää heti siellä henkiin. Kyllä. Siitä tulee. Hei, mitäs vielä, mulle tuli tämmöinen asia, mä oon joskus pohtinutkin, kun esimerkiksi silloin, ei viime vaan edelliskaudella, silloin kun olit siellä Jenkkilässäkin, sä olit aika paljon videokorteissa, niin miten sulle tommonen videokortissa pelaaminen, tuoksi sulle lisäboostia vai onko siinä semmoinen oma jännärinsä tai semmoinen, ei nyt välttämättä jännäri, mutta semmoinen, että sä tunnistat sen koko ajan, että okei, nyt tässä niinku kuvataan, että onko susta kivempi pelata videokortin ulkopuolella vai videokortissa? Videokortissa ehdottomasti, että kyllä se jonkinnäköisen boostin tuo ja kun että ei olisi yhtään yleisöä tai yhtään kameraa, mutta ei se enää mitään semmoista ekstra jännitystä tuo, kun aika monta kymmentä kertaa se on kuitenkin jo kokenut, että kyllä siihen on niin kuin ihan tottunut. Eli videokorttia ja pelkkää tatsia on luvassa siis Lauri Lentsille tällä kaudella, sitä me jäädään odottaa. Katsotaan, kestääkö poika kehui. kyllä me uskotaan, ja siis me jäädään kyllä odottaa se sun ja Alperin, niin me halutaan tämä video kyllä nähdä, että puhutte tätä teidän omaa slangia siellä. Mutta hei, kiitos Lauri, kun tulit tänne meidän haastateltavaksi, ja ei muuta kuin tsemppiä nyt tähän loppuoffariin, ja sitten ei muuta kuin vallottaa se Amerikka. Joo, kiitos paljon. Hyvä, me yritetään ehkä saada suhun joku yhteys sitten, kun sä oot siellä Amerikan mantereella. Voisi olla ihan hauska, jos sen Albertinkin kyytiin siellä jossain vaiheessa hyppää, niin voitaisiin teidän kanssa pitää semmoinen. Siinäkin voidaan saada ihan hauska live-lähetys, kun te painatte menemään ilman teidänkin. Muuta. Kukaan meistä ei ymmärrä mitään, mutta voidaan kuunnella teidän jutustelua sitten vaikka siinä. Palataan astiaan viimeistään sitten, kun kausi starttaa, ja ei muuta kuin tsemppii tulevaan kauteen. Kiitos paljon. Hyvä, ei mitään, nähdään. Moi moi.